on helppari luettua. Mulla ei tuon jopa pysty. Sitten on ensimmäisessä ryhmässä. Me autetaan keijotkoon. Mikä hirveen kiire vielä on laittaa päälle. 461 starts at 10 o'clock and enters the starting area at 9:45 in 10 minutes. Ei teillä ole muuta kuin se on viritys siinä, mutta meillä on kato, kun se on ruuvikin. Se on hyvä samassa ryhmässä nyt. Näyttävä lähtö, kun käsi kädessä lähtee. Se on aika. Tuonne Pöheikkön kuvaamaan, kun ne tulee, lähtee tuosta startista tätä. Vrolijk of niet vrolijk? Telefon. Vad är klockan? Vad har vi där reserver, Bengt? Vad har du i väskan? Siitä on suurta. Ei, se on senältä. Täällä päällä siinä ykkösellä. Takaa sua ylimäärä. Kunnan mä leimasin uudestaan, että oli varmaan ylimääräisiä reikiä. Sama mulla oli. Olisikohan ne diskannus? Kakkosella leimas, ne ei tullut kunnolla kaikki reisit läpi. No mitä nythän sulla oli ensi alku oli diskattu. Eilen oli luki vielä diskattu, mutta nyt nyt oli vaan ovet taimissa. Kyllä sen tuloksen on silti voinut ilmoittaa ihan niin kuin tuloksen. Kerran kaikki oli löydetty. Ei, kun nämä vaalivirkailijat oli pois jo lähtenyt, niin se on todennäköinen syy, että kilpailukortti ei ole niiden ollut niiden tarkistettavana. Se on toinen syy. Täältä se on tullut aina tää välissä. Jaus. Sitten pari kuvaa, että tässä on digilläkin. Ten minutes to start. Monsieur,
Onko sulla vetskari? Vastasuunnan. Muista vastasuunnan. Pitäisikö mun hakea se kännykkä? No, eilen meni paremmin. Metsästä päästiin pois kuitenkin. Niin, Keijo vielä. Keijo vielä löytyi sun. Tää ilma parani. Oliko siellä hyttysi? Oli kai siellä niitäkin. Kärpäsi. Ei kerinyt huomata. Ei hirveästi. Keskitty olennaiseen. Det är väl stadig väck någon av Edrev som varit så bara liksom lite intresserad av dessa gamla gutta. Plus eller så har ju de fått teken på det då. Ja. De är ju helt ivriga. Ja, men tekstmeny. Ja, ja, ja. Nei, også er det jo noen som har noe, fått noen internettgater, det er jo veldig kult, da får vi alle finnen og... Hvis en kakko sen i hver rasjon av alussa, kun mä luulen, että se on ihan eri puolella rata. Tiedät sä, missä mulla meni pipäriksi? Sehän on ensinnäkin se, että järjestys meni väärin ja sitten toisekseen, että kun mä tulin maaliin, niin mä lähdin väärään suuntaan tuota polku. Arvasta tänne, missä mulla meni väärin. Mä kirjoitin kartan reunalle niitä lukemia, mitä mä saan suuntimisesta. Ja sitten jossain vaiheessa mä otin rikin väärinpäin käteen, kun mä suuntin sen. Mä en tiennyt, missä vaiheessa se oli väärinpäin. Se oli luultavasti viimeisessä suuntimessa vaan väärinpäin mulla kädessä. Sitten mä en ollut varma, että oliko kaikki väärinpäin vai osa vaan väärinpäin, joten 180 astetta väärin lukenut. Missä se suunnin? Mä suunnin tosiaan. Sitten mä nelosolta tuli tänne, niin kun nelonen oli viimeinen, niin tuota... Kyllä se oli pohjoisessa se nelonen, eli mä olin 360 saanut suunnaksi, niin se eteläsuunnalla mä pääsin tuohon tälle